Media ei ole yksi, vaan sen sisällä operoi todella monenlaisia toimijoita, todella monenlaisin motiivein. Myöskään yleisö ei ole yksi. Toimituksissa on jo jonkin aikaa opittu puhumaan yksikön sijasta monikossa yleisöistä. Kun sekä median sisällöt että yleisöt sirpaloituvat, tulevat haastetuiksi paitsi me median sisällöntuottajat, myös mediakasvatus. Tarvitaan uudenlaista yhteistyötä, kekseliäisyyttä, luovuutta, uusia välineitä, jotta erilaiset median käyttäjät tulevat tavoitetuksi ja oppimaan ja pohtimaan medialukutaitoa. Journalismi on medialukutaidon kohde, mutta journalisteilla on paljon myös annettavaa mediakasvatukselle, esimerkiksi luotettavan tiedon arvioinnissa. Olisi tärkeää saada läpi viesti, että medialukutaito on jokaisen meistä itsenäisyyttä. Me voidaan jokainen tehdä paljon sen eteen itse, että voidaan nauttia mediasta, arvioida tiedon luotettavuutta ja ymmärtää myös se, miten meidän omat kokemukset, aiempi tieto, uskomukset ja tunteetkin vaikuttaa siihen, miten me otetaan tietoa vastaan tai ollaan sitä vastaanottamatta. Medialukutaito on yksilön taito, mutta se on koko yhteisön etu. Se on vastustuskykyä, disinformaatiota ja polarisaatiota vastaan, ja se edistää sanan, ilmaisun, ajattelun, mielipiteen ja toiminnan vapautta. Medialukutaito on myös hyvää somekeskustelua. Me voidaan olla erimielisiä, mutta kuitenkin yhtä aikaa moniäänisiä, rakentavia ja kunnioittavia.